Ja nyt laulu lauletaan, yksi pehkeä laulu, vuti vuti va. Ja nyt laulu lauletaan, ja se laulu se on niin hassu, että tuurin luurin vuti vuti va. Ei kukaan laulakaan, eihän kukaan laulakaan. Ja nyt kakku leivotaan, yksi pannu kakku, vuti vuti vau. Ja nyt kakku leivotaan, ja se kakku se on niin huono, että tuurin luurin vuti vuti vau. Ei kukaan paistakaan, eihän kukaan paistakaan. Ja nyt puuro laitetaan, yksi ryynipuuro, vuti vuti vo. Ja nyt puuro laitetaan, ja se puuro se on niin paksu, että tuurin luurin vuti vuti vo. Ei kukaan maistakaan, eihän kukaan maistakaan. Ja nyt humppaa soitetaan, yksi humppaa tanssii, vuti vuti vo. Ja nyt humppaa soitetaan, ja se humppa se on niin hupsu, että tuurin luurin vuti vuti vo. Ei kukaan tanssikaan, eihän kukaan tanssikaan. Ai tanssi.